taisteluiden voittaminen. Ja kukas muukaan siellä sitten onnistuu, kun nuori herra Juraj Slavkovski. Kato, kuinka vahva tämä suoraluistelu karkaa siitä karvarilta ja tietysti pienestä kulmasta tuommoinen, siinä on tuuriakin, mutta kumminkin päämäärätieto. Vahva, joo, vahvat ensimmäiset potkut tästä, kato, suojaa kiekkoa. Ja ei ole ikinä huono asia, kun ei ole paikkaa mennä muualle, niin ampua kiekko kohti maalia. Aina voi käydä pieni pompi. Joo. Tuossa kiekko on pystyssä osunut Frolinin mailaa ja ihan täydellinen yläkulmaveto. On pientä kuuria, mutta kun kulkee, niin kulkee. 17-vuotias kaveri on olympialaisten maalipöksin johdossa. Hienoa näin. No, tässä maalin takaa tulee syöttö tuohon. Tässä niin kuin, tietysti se tulee nopeasti, mutta Johansson ei ehdi ihan täysin liikkumaan. Siinä voi olla vähän se tunneasiakin, kun ei ole ihan edellä ja vetukulma. Ja tässä tulee niin kuin aloitusten merkitys, että Ruotsi tämä voittaa, on voitettu aloitus. Mutta tässä tulee se tunne, halu hakea se kieli.